No Hanna, meillä on Design Sprint opinnäytetyö takana. Kyllä, Pikkuhiljaa. sehän onnistui hienosti. Ja Design Sprint, mikä on Design Sprint? Siis palvelumuotoilun tämmöinen viikon mittaan otettu menetelmä tai nopea juoksu, jota me päätettiin hieman muotoilla itse. Ja koska täällä Laureassa jo aikaisemmin on tehty opinnäytetöitä Design Sprint-menetelmällä, niin ajateltiin, että me turvan ja riskienhallinnan puolella kokeillaan tätä myös. Ja näin tehtiin ja sovellettiin kyllä Design Sprint-menetelmää siitä alkuperäisestä niin jonkin verrankin, että saatiin se istumaan kunnolla myöskin opinnäytetyöprosessin vaateisiin, mutta sitten kuitenkin pyrittiin säilyttämään se yhteiskehittämisen henki siinä. Joo. Eikö palvelumuotoilussa ole tässä kyse, että sovelletaan, niin me sovellettiin tämä menetelmäkin meidän omiin tarpeisiin. Ja meidän mielestä se onnistui hyvin. Kyllä. Ja eli mitä me tehtiin, niin design-haasteena oli toteuttaa Laurean turvallisuuden ja riskienhallinnan opetus tähän koulutusohjelmaan muukkeja, 1-2 pisteen kokoisia muukkeja. Ja opiskelijat sai itse päättää niitä, että mistä aiheista lähdetään tekemään, mutta kuitenkin niin, että ne on siinä turvallisuuden ja riskienhallinnan haarukassa. Kyllä. Ja se, mitä me myös tehtiin, oli se, että me yhdistettiin tässä suomenkielinen ja englanninkielinen opetus tai oppiminen, ja meillä oli myöskin Degree Program in Safety, Security and Risk Management -opiskelijoita. Joo. Turvallisuuden ja riskienhallinnan koulutuksen opiskelijoiden lisäksi mukana. Kyllä. Materiaalit oli englanniksi, mutta sitten me myös puhuttiin kaikki suomeksi. Sillä tällä kertaa ei ollut ihan itse englannin kieltä tarvitsevia mukana, mutta se olisi ollut mahdollista myöskin. Ja minkä takia, tai miten me nyt sitten tehtiin, varsinaisesti lähdettiin siihen, niin ensin mietittiin, että pitää suunnitella hyvin tämä alkuun, kun se varsinainen viikko on tosi nopea rykäys. Ja tehtiin materiaalit ja infot. Meillä on oma Teams-kanava opiskelijoille, sinne laitettiin tiedot. Ja haluttiin erityisesti varmistua siitä opiskelijoiden sitoutumisesta siihen, koska muuten se ei tulisi onnistumaan. Joo. Me sovittiin porukalla, että kaikkiin tapahtumiin tulee osallistua, ja vielä meidän siitä aloitusinfokerrastakin jäi opiskelijoita pois sitten sen takia, että eivät olleet sitten kuitenkaan ehkä ihan niin halukkaita tai pystyneet sitten tilanteensa takia sitoutumaan ihan niin tiiviisti. Ja se kyllä kannatti. Kyllä. Eli nyt meillä oli 11 todella sitoutunutta opinnäytetyöntekijää sen viikon ajan. Ja nyt vielä viikon jälkeenkin tietysti näissä jälkitöissä. Pääasiassa eivät tunteneet toisiaan. Siellä oli muutamia, jotka tunsi. Yksi pari taisi olla sellainen, että ne tuli parina sinne, mutta kaikki muut oli ihan vieraita toisilleen. Osa ei ollut koskaan tavannutkaan toisiaan, mutta siinähän ryhmäytyvät ja työt onnistuivat vallan hyvin. Kyllä. Eli tärkeää oli tästä näin niin kuin jälkeenpäin ajatellen just se hyvä etukäteissuunnittelu ja valmistelu, miten sitoutetaan väki ja että he oikeasti ymmärtää, että tässä nyt on oltava paikalla. Kyllä. Ja sen alkutapaamisen jälkeen hän vaan todettiin, että he voivat miettiä aiheita, aihealueita, mutta ei päätetä sitä vielä, koska se Design Sprintin henkiin kuuluu, että se päätetään siellä sprintillä. Ja perehtyä sitten siihen tietoperustaan siihen heidän hahmottelemaan aiheeseen liittyen, jotta on vähän sitten niin kuin opinnäytetyön kannalta sitten helpompi lähteä työstämään sitä sillä viikolla. Kyllä. Näin me tehtiin oikeastaan ennen sitä sprinttiä. Silloin me toimittiin verkossa, tavattiin opiskelijoita Teamsissa itse asiassa. Ja sitten itse sprinttiviikko toteutettiin kontaktina täällä Laurean Leppävaaran kampuksella. No Design Sprint-viikon ensimmäinen päivähän on maanantai. Kyllä, siitä on hyvä aloittaa. Ja sen teemana meillä on se ymmärryksen syventäminen siitä design-haasteesta. Eli understanding oli päivän teema meillä. Tehdään sitä omasta tiedosta näkyvää, määritellään se lopullinen kehittämistavoite tai se design-haaste, mikä se lopulta sitten on jokaisen ryhmän kohdalla. Ja konkreettisesti opinnäytetyön kannalta tämä tarkoitti sitä, että saatiin niiden MOOC-kurssien tavoitteet, osaamistavoitteet määriteltyä ja ennen kaikkea niiden teema tai aihe. Saatiin niille otsikot ja näin ollen myöskin opinnäytetyöille otsikot. Eli näiden päivien myötä tai tämän päivän myötä niin saatiin
saatiin sen lisäksi, että siihen lopputuotteeseen jo asioita, osaamistavoitteet, aihe, kohdeyleisö, niin saatiin myöskin aikaiseksi aiheanalyysi. Kyllä. Saatiin johdantoon jo asioita paikalleen ja keskeiset käsitteet, mikä mahdollisti sitten myös tietoperustan rakenteen hahmottelemista. Ja se alkuhan oli aika strukturoitu selkeillä tehtävillä, niin opiskelijoiden oli helppo lähteä siihen mukaan ja että hekin pääsivät kärryille, että mitä tässä oikein tehdään ja miten. Ja muut tämmöiset jutut, toimeksiantosopparit ja tämmöiset, sitä on-prosessista tehtiin myös tässä näin. Siellä kävi toimeksiantaja paikan päällä esittäytymässäkin, kun täällä paikan päällä ja Laurean toimeksiantoa tehtiin. Päivän päätteeksi tehtiin aina tuossa on-prosessissa opponointi. Ja joka päivälle tehtiin opponointi. Me oltiin rakennettu se sillä lailla, että sitten semmoista erillistä opponointia ei tehdä, vaan joka päivä vähän. Ja tuona ensimmäisenä päivänä jokainen, siellä oli vastinryhmät ja sitten he esitti toisilleen sen, mikä idea oli, minkälainen MOOC-kurssi on tulossa. Ja sitten kuunteleva ryhmä esitti yhden kehun, yhden kysymyksen ja yhden kehittämisehdotuksen. Ja tällä lailla me vedettiin joka viikko, koska joka päivä, juuri näin, ei sitä viikkotolkulla pidetty, koska siis Design Sprintissä on yhteiskehittämisessä yleensä vähän isommat joukot. Ja nyt kun meillä oli 2-3 hengen ryhmiä näissä, se olisi jäänyt aika pieneksi, niin yhdistämällä näitä ryhmiä ja he sai aina peilata sitten sitä omaa tekemistään ja toisille ja saivat sitä kautta palautetta ja näitä ryhmiä sitten vähän aina muutettiin ja näin saatiin sitten se koko on-prosessissa oleva opponointi toteutettua tämän viikon aikana. No tiistaina sitten oli vuorossa ideointi eli sketch. Ja koska kortithan tässä vaiheessa oli vielä aika avoinna ja haluttiin pitää ne opiskelijoille avoinna, niin tarkoituksena oli tuottaa mahdollisimman paljon ideoita siihen MOOCiin, mitä siellä voisi sisältää, mitä tehtäviä ynnä muuta. Ja tässä erityisesti hyödynnettiin sitä yhteiskehittämistä. Eli pistettiin ryhmiä yhteen ja sitten he ideoivat, me käytettiin 635 brainwritingia, Crazy Eights-menetelmää, jolla sitten he saivat itse ja muiden tuottavia ideoita niihin omiin MOOCeihinsa. Ideot jaoteltiin sen jälkeen ja sitten päästiin taas esittämään toisille ryhmille ja päivän opponoinnissa käytettiinkin 6 ajattelun hattua, 6 Thinking Hats -menetelmää, jolla sitten vähän jo niitä käsiteltiin eteenpäinkin tietysti niitä ideoita tai niihin sai vähän palautetta. Parhaat istuisia hattupäässä luokassa, se oli hauskaa. Opinnäytetyö näkökulmasta niin tässä kohtaa kirjoitettiin lukua toteutuksesta ja ohjattiin nimenomaan ehkä kirjoittaa enemmän toteutuksesta kuin luettelua menetelmistä, koska tässähän nyt sitten niin menetelmien ohessa tapahtuu tosi paljon. Niin sitä oma tekeminen kärkänä sitä toteutuslukua kirjoitettiin tämän päivän tekemisistä. Ja samalla pikkuhiljaa saatiin sitten myöskin se suunnitelmaosuus opinnäytetyöprosessista kasaan. Keskiviikkona tehtiin päätöksiä, eli Decide oli päivän teema meillä. Opiskelijat olisi halunnut tehdä niitä vähän aikaisemminkin, mutta ei annettu. Kyllä, näin oli tosiaan se tarve tehdä päätöksiä aika ajoissakin tuli hirveän selkeästi esille. Mutta annettiin vasta tänään tehdä niitä päätöksiä ja sitten toisaalta siellä näkyy myös se, että kun puhutaan kill your darlings -periaatteesta, niin se myös näkyy siellä, että ei kauhean mielellään ei olisi luovuttu niistä ideoista, jotka oli jo todettu sellaiseksi, että ei välttämättä ole niitä parhaita niin kuitenkaan, vaikka hyviä olivatkin. Näin on. Eli pohdittiin sitä, mikä toimii siinä MOOC-ympäristössä ja mikä sitten välttämättä ei. Ja käytettiin siinä ehkä vähän ideoinninkin menetelmästä arvolupauskanvasia vielä ja sitten heatmappia tehtiin näistä ideoiden valitsemiseksi ja päätöksenteon tueksi. Samalla me pidettiin vähän kenttäpäivää, eli oli mahdollista jo käydä tekemässä haastatteluja, podcastia, teki pari ryhmää asiantuntijahaastattelumenetelmillä. Suoraan materiaalia siihen MOOCiin sitten käytettäväksi. Kyllä. Sitten tuli ihan hyvä, mutta todettiin jälkeenpäin, että se olisi ehkä ollut syytä olla vähän myöhemmin. Se voisi sopia paremmin ehkäpä torstaina. Silloin heillä olisi enemmän ne palikat selvillä, mitä he tekevät.
Sitten oli taas se opponointijuttu tälle päivälle ja tähän oltiin valittu 5 kertaa miksi. Eli jokainen oli taas esitti missä vaiheessa mentiin siinä omassa työssä, jonka jälkeen jokainen opiskelija kirjoitti noille postit lapuille 5 kysymystä ja kävi viemässä ne sitten sinne kunkin esitykseen. Ja sitten meistä toinen aina luki sieltä sitten valitsi niistä kysymyksistä 5 ja ryhmä vastasi siihen. Ja tämän monet opiskelijat koki aika hyväksikin nämä kysymykset, että he sitten vielä pohtivat, että kannattaako tämmöisiä ratkaisuja tehdä. Eli kehittämistä tapahtui siinä vaiheessa vielä. Ja mitä sitten ONT-raporttiin, tässä tuotettiin edelleen sitä toteutuksen kuvausta, jatkettiin sitä, mitä tässä tehtiin ja tulosten kirjoittaminen aloitettu. Että nythän tästä on syntynyt jo sitten tuloksia, kun tuli niitä Six Thinking Hatsin kautta tiistaina ja tästä on 5 kertaa miksi ja alkoi se koko MOOCin rakenne huomattavasti hahmottumaan, niin näistä opiskelijat sitten ohjattiin kirjoittamaan. Torstai oli teemalla Build, eli rakentamista ja prototyyppejä. Monet ryhmät tarttu rautalankamalliin, eli wireframeen, ja se tässä tapauksessa varmaan ehkä toimikin aika lailla parhaiten. Myös storyboardia tehtiin, sekin toimi aivan hyvin. Sen sijaan sitten Service Blueprint ei ehkä ihan niin hyvin palvelu. Ehkä se toi ajatuksia lisää, mutta aika harva sitten omaa prototyyppiään lähti kuitenkaan sille rakentamaan. Ja opponointi oli tänään torstaina vähän kevyempi. Siinä oli aika paljon valmistautumista siihen perjantaihin, jolloin esittivät sitten varsinaisesti sitä testaa sen mallin. Ja tässä oli se kysymys, kehu ja kehittämisehdotus, mutta tällä kertaa ryhmä itse esitti sen itselleen ja toiset sitten kommentoi sen vastaryhmä. Eli itsearviointia ehkä tässä välissä enemmän. Sitten päästiin perjantaihin, joka oli meidän Design Sprintin viimeinen päivä ja siellä oli sitten testaus aiheena. Ja edellisenä päivänä he olivat tehneet ne prototyypit, niin nyt ryhmät sitten kuljetti jonkun toisen ryhmän sen oman prototyyppisen läpi, esitteli tehtäviä ja miten sen MOOCin rakenne kulkee, miten siellä edetään ja sitä kautta saivat sitten sen testauspalautteen. Tämän jälkeen sitten jokainen ryhmä piti siitä omasta MOOCistaan hissipuheen ja myi sen sitten yleisölle, jota oli sitten paikalla. Joo, me samalla kuitattiin sillä opinnäytetyöseminaari, eli se pitsaus tai hissipuhe oli se varsinainen esitys ja meillä oli siellä yleisönä turvallisuuden ja riskienhallinnan kehittämispäällikkö sekä tutkintovastaavia ja myös sprintin ulkopuolisia opiskelijoita oli kutsuttu. Joo, se oli avoin. Kyllä. Saatiin sitä kautta aika hyvin palautetta, eli ihan lomakkeella koottiin palautetta näistä esitellyistä töistä, heräsi hyvää keskustelua ja saatiin sitten näin ollen toimeksiantajapalaute ja vertaispalaute myöskin ryhmille niistä käsikirjoituksista. Ja sitä kautta on prosessin taas eri vaiheita suoritettu. Yksi rastiruutu. Kyllä. No, tämän Design Sprint viikon päätteeksi me sovittiin vielä ohjaukset. Eli se opiskelijoiden opinnäytetyöhän se raportointipuoli jatkuu. Me sovittiin kaikille ryhmille 1 ohjauskerta kasvokkain tai verkossa, mutta joka tapauksessa niin, että tapaaminen. He saivat päättää milloin. He saivat päättää ajankohdan ja samoin he itse ehdotti sen palautuspäivän, eli milloin he sitten palauttaa raportin. Mutta kaikki sovittiin. Kaikki sovittiin. Ohjeistettiin prosessi loppuun, miten esimerkiksi kypsyysnäytteet hoidetaan ja plagioinnin tarkastus ja näin päin pois. Ja nyt kun meillä on 4 viikkoa kulunut sprintistä, niin meillä on ensimmäinen työ jo arvioitukin ja muutkin erittäin hyvällä mallilla. Eli olisiko semmoinen 7 viikkoa, kun opiskelija voisi laskea, että hän olisi mennyt. Opiskelija aina stressaa sitä enemmän tai vähemmän, niin tässä se stressiaika jäisi kuitenkin aika lyhyeksi, vaikka ehkä se viikko on aika rypistys. No, mun mielestä Design Sprint sopi oikein hyvin itse asiassa opinnäytetyön tekemiseen. Tietysti siinä oli omat haasteensa, mutta mä oon varma, että kaikissa muissakin tavoissa tehdä opinnäytetyö on ne omat juttusa aina, mitkä pitää ottaa huomioon, että oikein hyvin. Siinä oli monia asioita, mitkä teki siitä semmoisen toimivan paketin, eli se, että se oli niin tiivistä työskentelyä,
siinä oli koko ajan tukea lähellä niin kuin muilta opiskelijoilta ja ohjaajilta. Ja sitten se, että siinä on niin kuin tavallaan tarkasti aikataulettu se, että mitä tehdään. Että siinä ei ollut semmoista jahkailua ja semmoista, tiedätkö, procrastination, mitä se nyt on, tämmöistä viivyttelyä niinkään. Ja sitten se, että pelkästään se, että on se aihe ja sulla on niin kuin joku tapa, millä edetä selkeästi, niin se on tietysti aina tosi hyödyllistä. Ehkä sitä lisättävää, että meillä oli tosi hyvä ryhmähenki ja kaikki oli niin kuin tosi motivoituneita ja aktiivisia osallistujia. Ja se oli mun mielestä tosi kiva, mikä oli tässä, niin kuin just tässä toteutuksessa tämmöinen hyvä puoli. No, tässä on semmoisia huonoja puolia, että kun se aikataulu on noin tiukka, niin sen tietopohjan rakentaminen on tietyllä tavalla tosi haasteellista. Et tietysti jos se aihe on tiedossa aikaisemmin ja pystyy niin kuin aloittamaan sitä tietopohjan keruuta, niin se on tietysti parempi. Niin, ja sitten tietysti tässä oli nyt tämmöisiä yleisiä ryhmätyöstä tulevia haasteita, eli ne aikataulujen yhteensovittamiset, sitten erilaiset niin kuin työskentelytavat, niin niiden yhteensovittaminen. Ja kun oli niin kuin, kuitenkin kaikki oli meidän ainakin ryhmässä vieraita toisilleen, niin pelkästään semmoinen tutustuminen ja miten tämä nyt tekee. Ja semmoinen vei sitä omaa aikaansa, mikä sitten taas oli paha, kun tämä aikataulu oli niin tiukka. Mutta yleensä tai ylipäätään ottaen, niin kyllä mun mielestä oli paljon enemmän hyviä kuin huonoja puolia tässä toteutuksessa. No sen hyväksytyn opetusnäytetyön lisäksi. Itse asiassa mä tunnen, että mä sain semmoista niin kuin lisävarmuutta siihen, että mitkä on mun niin kuin hyviä puolia tämmöisessä tiimityöskentelyssä ja tämmöisessä tiiviissä toteutuksessa ja projekteissa ja niin edespäin. Että varmasti osaan sitten niin kuin jatkossakin ihan työelämässä niin kuin enemmän nojata niihin mun omiin hyviin puoliin ja ottaa ne huomioon. Et se oli semmoinen niin kuin vähän yllättäväkin, että onhan meillä aikaisemminkin ollut ryhmätöitä, mutta jotenkin tuntuu vaan, että nyt jotenkin loksahti se omat hyvät puolet tiimityöskentelyssä niin kuin tähän juttuun. Ja muutenkin siis koko hommasta jäi hyvä fiilis ja tuntuu, että niin kuin sai paljon aikaa ja niin kuin muutenkin positiivinen kokemus. Se on aina hyvä saada tämmöisestä. No semmoista, että vähän semmoinen kehityskohde, että tulevaisuudessa, jos tekee tämmöisen samanlaisen toteutuksen, niin olisi ehkä hyvä painottaa vielä enemmän sitä, että sen Design Sprint-viikon lisäksi pitää ne seuraavat muutama viikko olla paljon aikaa siihen opinnäytetyön raportin työstämiseen. Et se oli ehkä meidän ryhmälle jäänyt osittain epäselväksi, että kuinka niin kuin tiiviissä työskentelyssä seuraavat 3 viikkoa vielä oli. Et meillä oli omia juttuja sitten siinä kaikilla, mitkä vähän niin kuin veistä aikaa siltä sitten opinnäytetyön raportin kirjoittamiselta. Et tulevaisuudessa ehkä olisi hyvä vähän niin kuin painottaa sitäkin enemmän. Muuten omia ajatuksia, mitä tässä nyt sitten toimi, mikä ei toiminut. Kokonaisuudesta jäi tosi positiivinen kuva ja se toimi hyvin. Mielestäni me onnistuttiin siinä etukäteissuunnittelussa tämän rakenteessa aika hyvin. Joo. Kenttäpäivä voisi olla myöhemmin, niin kuin aiemmin mainittiin. Se voisi olla vasta se prototyyppipäivä. Se sopisi siihen paremmin. Mutta siitä mä oon tyytyväinen, että meillä oli nämä erikieliset tutkinnot samassa. Joo, ja opiskelijat antoi itse siitä palautetta, että oli kiva, että työskenneltiin yhdessä. Kyllä. Sitä kannattaa miettiä, miten voidaan ehkä toteuttaa myöhemminkin. Sitten mitä pitäisi vielä miettiä se aloitus tässä, koska nyt kun se aihe määritettiin vasta siellä Design-viikolla maanantaina, niin siihen tietoperustaan ei ollut mahdollista sillä lailla paneutua. Eli siellä oli opiskelijoita, jotka valitsivat heille itselleen aika vieraan aiheen, niin silloin he meni paljon aikaa siihen, kun he perustuivat siihen tietoperustaan. Ehkä sen teeman voisi antaa. Tykkään, että Design Sprintillä pitääkin se lopullinen aihe pitää määritellä silloin alussa. Se kuuluu sen menetelmän tai prosessin luonteeseen, mutta ehkä se teema voisi olla etukäteen selkeämpi, jolloin sitä tietoperustaa voisi rakentaa ennen. Kyllä, se menisi paremmin siihen oppariprosessiin sitten ja ehkä vapauttaisi opiskelijoiden keskittyä paremmin siihen menetelmään sitten. Mutta opiskelijapalaute oli erittäin hyvä. Oli erittäin hyvä, kun me kysyttiin, että tekisivätkö he uudestaan tämmöiset tai suosittelisivatko, niin kaikki taisi suositella sitä enemmän tai vähemmän. Että osa oli jopa semmoisia, että mielessä, että olivat vähän epäileväisiä alkuun, mutta totesivat, että hyvinhän tämä sitten toimi.
Kyllä. Tehtäisiin uudestaan. Ja tehdään. Tehdään.